Joo, hyvää huomenta taas täältä kasarmilta. Jatketaan suoraan, mihin jäättiin viimeksi, eli tämä tässä hyyppi on Westerlundeni. Haluaa jortikan, niin me nyt pitää ehtiä kukka josta. Mä en tiedä yhtä, mistä mä kukaan saan tuohon. Yleensä luulisin, että ulkoa saa kukkia kesäkin täällä on. Mutta en sitten tiedä kuitenkaan, että pitääkö se nyt tästä ehtiä? Vai täällä kyllä mitään kukkia on? No, tai ruoho on kyllä. Olisikohan muuten tuossa, jos kysyis Paulilta, niin olisiko sillä kukkia? Se on semmonen romantiikko, niin sillä voisi ollakin kukkia jossain taskussa. Mä nyt veikkaan, että tässä nyt pitää jatkaa tää niinku peliä suoraan eteenpäin nytte. Eikö, sori, väärä tupa. Missä se nyt Pauli oli? Kutosessa, no niin. Todella hyvää. Ei ehkä sellaista, mitä ostas. Anna Paulille munkki. No ota munkki sitten joo. Sillä sitä herkullista vadelmajogurttia näkyy välissä. Voisitko nyt antaa kukaan mulle tosta palkinnosta, kun sait munkki? Tämä yllättää iloisesti. Joo. No en anna toista taas munkkia. Joku raadu kaikella. Mitähän mä nyt teen, helvetti? Mennäänpä nyt katsotaan tässä sutella uudestaan. Köyhät kyykkyy. Niistä tavaroista. Okei. Pidettävä huolto. Me muulle riehumaan. No mitä vitsiä? No heti sitten kukka itse. Ei voi jäpittääkään. Okei, eli nyt tässä on se kukka pakko löytää sitten jostain. Mä ajattelin, että tässä voi jatkaa tätä päiväohjelmaa, se löytyy tässä matkalla sitten. Onko muuten Strandenillä kukkia tarjolla? Ei ole. Tuo juttu käytiin läpi jo eilen. Mennäänpä se sotkuun käymään. Joo. Elää uudestaan. Elää, aloita uudestaan. Joo, me luotan ihan oikeesti. Suhakka, meillä on kiire nyt. Ei kiinnosta, joten menee, okei. Elikkäs, mennäänpä sitten katsomaan, saako ostettua kaupasta niitä. Koska monesti ihan niinku ihan ruokakaupassakin, täällä ei kauppaa, täällä on vaan sotku, mutta siellä voi olla jotain tulppaa, niitä ruusuja voi olla siinä. Tämä on niinku oikeesti mitään muutakaan keksiä, täällä luonnossa ei oo mitään kukkeja, mistä mä nyt löydän kukaan muuten sitten. Onko tästä joku info täällä? Se on tämä. Eikä haluaa ollut lippiksi. Ei se ollut kukaan se halus. Mitä vitsiä. Eikö täällä? Tää ei oo niinku mitään tämmöstä niinku tippiä täällä. Niinku vihjettä, miten sen löytäs. No kato ottaa. Vähän pelottaa, että jäähän juntturan tähän koen jaksossa, jos mä en löydä sitä kukkaa kohta. Kuka on helvetti vieras? Mikä olisi pieru kuulunut? Tämä mennään asetuksiin, katsotaan saanko mä ääntä kovemmalle. En. Jaa. No tuntuu jatkuvasti peli aina hiljenneen joka päivityksen jälkeen vaan, vaikka ne on maksimissa. Nyt oikeesti, please, oot täällä joku ruusu. Please, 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 please. No vaan niinku tämmöstä lehtee. Okei. Oho, kato. No niin on. Eikä täällä oikeesti oo mukaan. No niin, terve. On täällä kukka, jes! 15 markkaa. Joo. Mutta nyt meillä kun on se aikaa, 50 markkaa, niin meidän pitää tänne pajaksen ottaa ilmeisesti rahat pois. Eikä oho, mä pahimmassa painoin sen suoraan. Nyt tässä ollaan ihan ruosteessa. Okei, kolmonen.
Sä kannat aina pelata niinko sopiitti niinko paljon kun tasaa pelata. Ja sit on kyllä sihti ihan niinko hukassa. Eli hitto, miten mä aina saa entäs niinko melkein maksimiin voi, kun en mä saa yhtään mitään. Noniin, noniin! Ei saatana. Ai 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 ai. Noniin, noniin. Ei, nyt tässä on keskellä uudestaan. Niin et voi pelata. No jäätiin pari markkaa voitolle. Ei se nyt paljon ollut, yleensä oli jäätu pari kymppiä voitolle, mutta lähdetäänpä nyt puhuttelemaan Westerlundelle, sille se kukka nyt annettaa. Eli ruusu saattiin. Mä ennustan, että Hurtikka ei tykkää ruususta yhtään. Et se on niinku semmoinen vähän niinku erilainen nainen, että se ei välitä niin noista kukkahommista esiin. Mutta voin olla väärässä, katsotaan nyt kohta. No edelleen kello on jäänyt kuutteen. Elä aja yli, elä aja yli. Hyvä. No niin. Löysin ruusun. Mitkä mä teen ruusun? Tuon bossiliike. Joudutin kyllä varmasti, että on tosiaan se joo. On nyt, nyt huijaa tämä meidän tyyppi tässä nyt, 20 markkaa. Ah, se tietää, voi jumalautaa. Kauppa se, joka kannattaa, no niin totta. Eli saatiin, joo, vitonen saatiin hakupalkkaa. Siirtymiseen aikaa 2 tuntia. 2 tuntia, huhuhuh. Varsti varustus. Joo, eli 2 tuntia tässä on niinku aikaa nyt peleillä. Mennäpä nyt suoraan tänne. Jää piittämään, koska tässä on käytetty aikaa taas. Tuo on tehtävä, niin halutaan nyt päästä eteenpäinkin joskus. Todennäköisesti tämän päivän alkaa olla tässä kohta vai maanantai muuten. Mikä on ruokailu, sit on iltavapaat kohta tossa jo. 10 minuutti! No niin, tämä on käynyt paremmalle. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää. Meikä mennä ekana tänne heti, mulla on hirmu nälkä nyt. Taas jäätyy. Siitä. Näin. Säästää aikaa myös. Ilmanen tippi kaikille. Tosiaan kun 5 sekuntinakin säästää helposti. Paikalla, paikalla. Jos Hurtikka muuten seisoo, ei teijä... Ei tainnut tykätä ruususta, vai eikö se on vielä antanut sitä sille? Järjestä. Varmaan se kyllä kohta veikkätä kuullaan siitä kyllä. Mutta nyt mennäänpä tupaan, katsotaan onko se joku vielä sulkeinen. Ei nö. Ei, mutta koikalainen alkaa tässä liittää mamia juttensa, okei. Okay. Mitäs asia? Missä sen oot, saakeli? Ai, sä takaa! Oho, terve! Juu, niin minullekin. Hei, tuppa kuulee tänne nää. Mulla on sulle vähän juttuloisia. Joo, tullaan, tullaan. Nyt tää on tosi kiva, kun tää nyt tavallaan tyhjää tässä kalenterissa. Niin tähän tuli tehtävä tuli tähän kuivaushuoneeseen. Niin se on täällä tämä. Ei yhtään epäilyttävää, kun tänne 2 äijää hiipii tänne. Te sitten, että ei mennä samaan aikaan olla eri porukkoa. No niin, puhutellaanpa. Hyvä, ollaanhan tiellä ihan rahassa. Joo. Minä olen vuotellut, että myö voidaan käyttää tätä huonetta varastoimiseen jatkossa. Eten niin kuin se sinun kuoppis alkaa olla enempi käytössä kuin tullimisten WC. No se on kyllä aika täynnä, jos on kaikkia käyntikorttia. Jatkossa nähdään aina ensiksi tielle. Joo. Minä olen vähän miettinyt näin, että myö tarvittaan turvallinen kulkureitti tälle operatsioonille jatkossa. No niin, tuossa on kyllä tuo ukkotsa pöydän ääressä, se on kyllä totta. Ja tätä varten meillähän on just sopivasti yösuunnistustakin tulossa. Ei oo todellista. Ei, elää puhu.
Ei, nyt lopeta. Mutta jos sinä luulet, että sillä Kailaksella voisi olla jotain tekemistä... Tuo nyt spoilas varmaan tämän yhden viikon ohjelmasta tälle yösuudistukseen. No joo. Vie sit sitten jatkossa helpointa reittiä luikahtamaan ulos kasarmilta yöaikaan. Minä piirrän sinulle vaikka sellaisen kartan siitä, missä noita spolleja oikein liikkuu öisin. No, elää mielellään piirrähän ja oikeesti. Mutta tuu heti suunnistuksen jälkeen käymään tiellä nopeasti, niin minä annan sulle sen kartan. Joo, eli suunnistuksen jälkeen. Onko nyt, että tässä nyt lähdetään yöllä suunnistamaan oikeesti? Viimeksi mä soittaa Tomka, että tulee suunnistus, oliko nyt heti tulee suunnistusvaihe? Mikä se inhokki-ohjelma. Ja me tässä vaan juostaa ihan ilman mitään päämäärää. Mutta sitten skipataan taas. Voisi luulla, että yöllä tulee lähtö oikeesti. Noin. Tee pinkka. Hienoa. Siitä. Siirtymiseen ja tuntii. Aikaa 30 no, kuitenkin. 10 minuutti. Mitä muilla on nuo, mutta mä oon tällä niinku marssivehkä, että mun ei tarvii laittaa mitään. Koska tuo perkki on niin OP, että... Niin. Ihan turhaa, että me tarvitaan tätä kamppeja tässä laittamaan, koska... Kuitenkin aamulla pitää purkkaa ja laittaa nämä takaisin samaan, mitkä nyt on päälle. Varmaan pelin paras niin taitopiste on tää unlocki tämä kyllä minusta. Ei tarvii vaatteita vaihtaa kertaakaan. Joo, tämä voi jää skipoato. Mitä? Mene tupaan, joo. Varustukseen siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Varustus. Liikuntavarustus. Joo, eli nyt lähdetään suunnistamaan, mutta tämä on liikuntavehkeitä käppäillä, kun ei mun tarvii ottaa niitä. Tuo on niin, niin rento, kun ei tarvii ottaa kaappia avata ollenkaan periaatteessa. Minuutti! Muut lähtee smurfit päällä, meikälle lähtee marssivehkeet päällä suunnistamaan. No niin. On ehkä vähän niinku miettii, niin... Näyttää paremmalta. Ehkä vähän liian niinku ylivertainen tämä perkki jopa. Ai nyt se nyt meidän pitää laittaa, okei. Okay. Tuossa se menee läpi. Mutta ainakin tuntuu, niin kuin näissä perustutuissa menee läpi. Taskulampu. Eikö meillä ole taskulampu tuolla kaapissa, hei? On. Neljonoon! Järjestä! Mitäpä se nyt näkyy tällä? Onko se tuossa niinku... Ah, se on kädessä vai se missä jotassa, joo. Eli joo. Kaikki rakastava suunnistusarjoitus. Voi jumalauta. Hajottaa valmiiksi. Nyt sentään tuo skippaantui, joo. Nyt sitten seurattaa muita. Mä en jaksa, että oikeesti yhtään lähtee tuonne mehtään sekoilemaan. Viimeksi mä taisin niinku... Vai oliko se yksi, että mä lähdin niinku ehtimään niinku... Tai oot ehtinyt mitään, vaan lähdin sitten niinku tahalle erikseen sitä, niinku sitä ryhmästä erottauduin. Tämä eksyi sen mehtään pitkäksi aikaa, saatana. Vaikka, että olikin kompassi ja kartta, mutta... Oli vaikea katsoa, kello mitä... Pistetään meistä kahtoista. Joo. Kuulisimme Mars. Eli kuussa oli tuo kartta. Täällä on taas niinku rasteja niinku... Jää nyt takaisin. Siis mitä? Eikö mä unohdin leimata tämän? Voi vitsi. Onneksi mulla on lamput, mä näen. Niin nyt seurataan vaan kaikkia. Jos sulla ajataan niinko... Ei tavallaan niinko... Menee harhaa, ainakaan ennen on mennyt. Itekin itse kyllä voi nyt kahtoa mihin mennä tuonne kakkosen seuraavaksi tai mihin tässä ollaan menossakaan tuonne... Hetken mistä me lähettiin, jossa... Keskeltä lähettiin. No, ollaan niinku tälleen niinku... Tässä imussa mennään, kun juttu. Mä oon nyt yllysä muutenkin tämä. Et se on lukkeet, että ei rasti kymppiä. No, se on niinku ohjeetkin laitettu. Niin joo. Tämä on niinku... Voi verrata niinku iltalenkkiä tämmöseen. Pitempään niinku lenkkiä tämä.
Ei täällä niinku oikeesti pimmeitä ei oo näköjään täällä. Tuo lamppu arvistaa, kun se haikkii tuohon, tai muita lamput haikkii tuohon karttaan, se on arvistettava. Tää katsotaan tän, niin ihan hyvää kurssia on, se on kahtoo itekin treenaa. Ketä lähette? No ne teki tommosen liikkeen vaan tossa. Tietenkin pysähtyä kahtumaan vähän tää samalla. Niinku tavallaan se nyt kahtelen tää samalla, että miten nuo muut suoriuttuu. On tavallaan ite tällä nyt kouluttajana vaikka. Pitäis olla kohta meidän perille muuten hei. Ei nyt yhtään niinku väärässä oo. Sitten tossa niinku tuo kutosaisto on niinku vielä kauempana melkein. Se järven rantaakin 16 on järven rannassa, hei. Ihan toisella puolella mappia. No, tässä on nyt positiivista, niin jos ehtii ottaa hyvää, niin tämä eka päivä vasta, se on niin hyvä. Niin kaksi jaksoa saatiin tästä yhdestä päivästä. Nyt pitäisi tulla kohta vastaan. Miettii sitä kuvan kaappaus. Tässä se pitäisi olla vissiin se kivellä, joo. Sitten katsotaanpa, hei. Mä ne lähti jotain niin. Niin just päinvastaiseen suuntaan melkein. Se kutoselle tuonne vuoreen, tai mikä onkaan tuo pinnanvaihtelun kohdalle tuonne. Sitten se on kolme, se on hyvä, kun se on kolme rastia vierekkäin, se on hyvä. Sitten tavallaan tuo kakkosen hyvä kuusta, se on kauhea matka juosta. Mutta sitä ei leikata, se on tämä, niin kuin, tämä on arkea tämä. Että nyt oikeesti katsotaan, tämmöstä voisi kipata niinku. Voitteko laittaa ne lamput kiinni? Se riittää tätä kärkijokolla lamppu, eikö riitäkki hei. On kyllä kova, että tuo juoksee lamppu kässä ja ketoo yhtä kompasseita karttaa. Tämä on vaan niinku joku vainukoira vetelee täällä eessä. Onko se kailas niinku laitettu johonkin vappuassuun tuohon? Katsotaan tää kartta, niin ihan kurssi on ihan ok. Porukka alkaa hajota perhänä. Toivon mukaan, mutta ei kaikki eksy tänne. Ollaan ehkä niinku puolivälissä kohta. En mä kyllä sen maastossa kyllä osaa sanoa. Aika lailla veikkaisin. Noniin, jos nyt juosta otetaan irti otta muista. Niin muut eksy tuonne mehtää sitten. Se on niinku tietää kailakselle hommia, vaan se joutuu ehtimään kaikki sieltä metästä. Ei saa niinku nukuttua ollenkaan jätke. Oho, mikä haamu tuossa, mutta se oli joku merkintävän puussa. Nyt alkaa tässä vaan rinne tulemaan, okei. Okay. Joo. Kärkimies meni siellä puukin. Nyt niinku nähdään tämä niinku kartassa tämä rinne. Tavallaan alkaa nousta, saa pinnan vaihtoa tuon ruskeetonta niinku rinteitä. Tavallaan tämän tuon rinteen tulla päällä toisella puolella on tuo. Oi, oi, väsyttää me tässä juosta, ette uskokkaa. Mitä tämä on niinku kolmas suunnistusharjoitus tähän peliin? Varmaan tämä on niinku peli ärsyttäviin tehtävä, koska tämä on niin pitkä yleensä. Ja
kun sulkee, sit on niinku myös ahdistava, mutta se on niinku aika lyhyt kuitenkin. Se ollaan niinku paikallaan, mutta tässä nyt pitää niinku juosta täällä ympäri karttaa. No siinä se on. Mulla ehkä toi yks muuten merkitä tuo. Ei, se on muuten, kun se kutosen alla näette kartassa tommosen rastin, niin se on tuo torni tuossa. Pitää muistaa. Jos niinku eksyy... Uudestaan yksin sitten tietää tuon yhden kiintopisteen tuosta ees. Aika paljon auttaa, kun on joku tietty kohta tiet kartassa, missä se on, niin se on helppo suunnistaa sen perusteella joka paikkaa. Taiko vaan nyt... Nelosrasti, se on tuossa ihan lähellä onneksi. Nyt tämä tie tässä mennee. No mennään tietä pitkin sitten, hei. Nyt on mutkan jälkeen tullaan niinku metässä. Tässä on tämä mutka, niinku näette kartassa, nyt tuossa pitäisi niinku tavallaan tuonne mehtä nyt kiihyttää. Niinku toki tuossa on menossa. Niin mutka. Siitä no mitähän nyt olisi tuo 500 metriä on tuo. Joku 100 metriä, eikä aikaisemmin näin syvällä ottaen. Voisi kyllä ollakin periaatteessa joo. Nyt mennään ekana rastille. Nyt pitäisi olla tässä jossain se rastia, jos se tässä. Eikä me menty ohi perhän. Ja kyllä juoksee tänne päin, että on tuolla. Löytyy, jes. No niin, sitten pitäisi... Oliko hei, pyörä? Ei voi aijaa. Joku laatikokin tälleen. Hitto, kun tää voi kahtoa. Tämä on tämmönen easter egg, mutta... Ei voi ottaa. Sun läppä, niin vois ottaa pyörä ottaa ja lähteä lätkimään. Tää on laatikossa ollut ottaa niinku rahaa tai tämmöstä. Sitten kakkonen, eli tie yli tuosta mennään sieltä tien reunassa. Sen jälkeen on se pisin matkassa vettä. Huhhuh, koko kartta läpi melkein. Niin on sen jälkeen onneksi päästään suoraan sitten tuonne lähtöpaikalle. Mutta 9 minuuttia on täällä metässä juostu. Vielä on, sanotaanko näyttää puolet on jäljellä ehkä. Nyt pitää se tie tästä sitten löytää. No niin, tuon mutkan jälkeen tuossa tien toisella puolella. Tässä on nyt tie. Mutta se on ei ole mutkaa. Se mutka on sitten mennyt jo. No siellä on tuo rastinäköjä onkin. No niin, no niin. Sitten. Nyt lopettakin se hyiminen se lampulla. Niin pitäisi niinku suoraan etelä joo. Tähän kompassissa, että etelämpään, punainen tuonne alas. Suoraan etelään, tästä pitäisi niinku... kolmen tie yli. Eikö yksi, kaksi, kolmen tie yli joo. Sitten... Tuo järven ranta tai mikä meri onka, en tiedä, niin... Se on tavallaan se päätöskohta sitten. Mutta ihan niinku... Nyt katsotaan kauan se kestää. Noin 10 minuutin kohdalla lähdettiin liikkeelle. Ja kunhan kuulosti joku suoraan etelän tästä, pitäisi nyt suoraan rastille. Voisi vain tässä itse ottaa irti, kun mä voisin tässä sprinttiä käyttää muuten käytä, mutta en uskalla välttämättä. Koska aina on se maista, mä lähden niinku eksymään sitten niinku ulos kurssilta. Eli eka tie on menty. Sitten pitäisi olla saman matkan päästä toinen tie. Sitten sillä on suuntamiehenä jännittää. Tuohon mukaan muut ei seuraa meikäläistä. Tulkahan nyt. Tekö lähdette sinne päin?
Ajattelin, että siellä oikein, onhan samaa suuntaan näillä kuitenkin jo. Vaan ne tuota puita kietelle näyttää, että lähtee harhaan. Eli tuossa tuo keski... Ne on tuossa näyttää, mutta tuo keskimmäinen tie tulee kohta. Ja siellä niinku tulla minuutin sisälle. Ei se kyllä sitäkään mene. No saattaa muuten mennä. Hyvä, muut tulee perästä. Tulkaa, tulkaa nyt. Tuolla nyt auki joku juttu, onko se tie sitten. Ehkä vähän kurssi eksyy tänne päin. Nyt tässä on tie, eli joo. Nyt tietää tasatakkaan, missä ollaan sitten kartassa. Tähän pysäystotetaan taas tuo eteläsuunta. Pyrkö tänne päin. Nyt tota, mihin potit menee ja meneekö samaan suuntaan. No nyt tökkää tuonne kaikki. No mutta sama suunta kaikille. Elikkä onks jääkö siihen kiinni? Onko osa kävelee ilmassa täällä? Joo. No niin, suoraan etelämpään. Kyllä. Vähän tänne. Nyt on sitten niinku... Tuolla on noin puolivälissä tässä samat. Eli... Tavallaan viemutin juoksu yhteensä. Sitten siitä vielä pari muuta juoksua takaisin kasarmille. Tämä kurssi nyt pitäisi pitää suoraan. Nyt voi olla muutama kymmentä metriä heitetty sivulle, mutta me pitäisi nähdä kyllä sen rastista, kun tuonne merenrantaa tai järvenrantaa eksyttää. Oho, täyttää kompassi ihan väärin. Tämä lähti väärään suuntaan. Hetkinen. Tuonne pitäisi mennä vai? No kyllä ne muutkin menee joo. Mä lähden ite vaan joku ajan juoksemaan niinku harhaa tässä. En tiedä miten se on mahdollista. Joo, hyvä. Mä kai katon taakse varmista, että mä ite niinku lähden harhaa. Joo, no, muut tullaan, hyvä. Nyt pitäisi olla ihan just perillä meihin. Eikö sä oot niinku vettä näy vielä? Tässä on, että sä olit yks tieylityskin, oho. Nyt on se viimeinen tie. Okei. Okay. Nyt ollaan niinku ihan niinku lähellä. Se on enemmän tuolla järvenrannassa kuin tien vieressä, joo. Mutta kuitenkin. Tää alkaa aueta tuo maisema, juu, siinä on se vesistö. Nyt pitäisi olla tässä, raasti pitäisi olla tässä. Tuolla. Okei. Missäs muut on sitten? Miten muut mukaan osaat tulla tänne? Hetkinen. Missä muut on? No ei se mitään. Mennään tuon tielle takaisin. Koska se mä voin sitä pitkin, koska se tolkaa salmille suoraan. Miten ne muut oikeasti katos? Eihän ne käynyt tuolla rastilla, mä olin ekana. Ei voi mitenkään olla muut käynyt rastilla.
Mitenkö tässä on niinku varmia menettää tietä pitkin kotiin? Vaikka et voitais oikoa, mutta... Mä nyt tiedän on varmi reitti kotiin. Ei tarvi niinku tuossa mennä suoraan sitten käynyttää vasemmalle, ollaan kasarmilla. Juostaan se vaan sitten läpi ja ollaan perillä. Tässä nyt voisi oikoa, mutta ei oo järkeä lähteä riskeeraamaan. Mä olin kyllä niinku näitä, mä olin kohan ekana siinä. Sitten mä sprinttasin sen järven rantaan ekana. Missä muut on? Jotenkin varmaan jättiin leivän, mutta se saa niinku ruksin sitten. Mutta joo, etsin maailma. Toivon mukaan, että ollaan ekana perillä eikä viimeisenä sitten. Tuo on semmonen joku jekkukin, että pelaaja joutuu sitten itse niinku suunnistamaan, että ei voi seurata koko ajan muita. Että ne despawnaa lopussa vaikka pois. Jahan pätkä tämä sitten on. Vähän enkä mä lähtenyt väärään suuntaan, en varmasti lähtenyt. Pohjoinen on tuolla. Tänne vaikka sormi aukee tähän. Joo. Ja nyt varmistaa vielä, että ihan menee hommat taas pieleen. Mutta jo tässä juostaan suoraan ja sitten se käännyttää reunasta oikealle, ollaan perillä. Tullaan niinku... Joku liekki leimua, eikä se kailas ole tulessa perhana. Okei. Onpa jännä valo tuolla. Tai parikymmentä minuuttia nyt tähän meni melkein. On ehkä vähän liikaa tämmöiselle tehtävälle. Tullaan pelattu 32 minuuttia jo. Niin video alussa oli vaan tuo muutama tapahtuma, sitä loppu oli suunnistusta vaan. Eikö se on tuo nuoli, joka on, joo. Ai nyt toivottamaan ekaa. Mä oon ollut 200 viimeinen. Se on niinku hyvä, että niinku nyt tämä meidän hahmo löytää perille, muuten on sitten eksynyt. Se saattoi niinku lähteä, just siinä helpommassa kohdassa saattoi eksyä kaikki sitten. Meikä on sitten se sankari, joka pääsi maaliin. Ja täällä kyllä muita näy. Näinkö on, että voitettiin? Kouluttajat on siinä. Kato, perhänä. No niin. Näitä huomenta. 32 sekuntia, joku suunnistanut, okei. Okay. Siellä on Tapio. Otetaanko mun kaverilistaa tässä vai? 6 minuuttia. Kakkonen. Miten voi mennä 6 minuuttiin kittoon? Ei mitenkään voi juosta järjestä. 6 minuuttia. Tämä on pakko olla eri... Mutta joo. Ja jumalauta. Näin vähänpä suma oli. Raatana. Välissä vetupi. Lähtee pusikkoon. Joo. Okei. Okay. No tämmönen jakso. Tämä nyt ensimmäisen oli paljon tylsempää, kun tämän sanottu, niin tämä suunnitus on perseistä. Mä en vie minusta liikaa aikaa. Realistinen kyllä joo. Nyt siitä voi moittia. Mä piti mennä taas vielä kuivasuoneeseenkin tässä lopussa, mä noihin tuonkiin. Moro, nönnönnö. Moro. Hyvä, että musti käyvät tässä. Noniin. Minä sain kun sain niin otettua selvää spollejen partioalueesta. Hyvä, hyvä. Piirsi sulle tällaisen kartan. Ja siinä piirretty kartta, joo. Minä on parempi suustani kuin käsistäni. Ja oli ihan pikkasen vaikeeta piirteä kuin viimeessä meni. Mutta ehkä tuosta jotain selvää sua. No joo. Oho. Ei ehkä kannata tänään lähtöä mihinkään. No ei kannata. Jo tuvassa. Mutta ootapa pari yötä. Ehkä illalla hiljaisuuden tullen voit hiipeä ulos. Joo. Vaikka tämä yksikö takauven sulle aake, kun on itse päätysteenä ensiksi. Mä nähän siitä, ettei kukkaan ala epäilemään, että mitteen myö tiellä oikein touhuttaa. Joo, mennään. Vähän tällä... Ja kuka aina ovien taakse, lukkojen taakse. Moro, en ainakaan sulle kyllä ovea aukase. Siis varmaan niinku tuossa oli homma nimi, että... Parin päivän päästä se varmaan niittämään sitten...
päivityksen viimeinen tavallaan homma, missä lähdetään sen mehtään. Joo. Ensimmäinen varoitus. Erittäin. No ei se mitään. Mutta kiitoksia kaikille, me palauttaa asti ja huomenna taas. No hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaikka, leipä ei ole.